Jos voisit opettaa jokaiselle maailmassa yhden konseptin, millä konseptilla olisi isoin positiivinen vaikutus ihmisyyteen tai ihmiskuntaan siis? Aina vähän sillä kun lennosta suomentaa, myös huomaa aina sen, että et kääntäminen aina mikään yksinkertainen asia. En mä tietenkään oo. Eihän tässä on sana englanninkielisessä arrogantti. ihminen, joten en mä tiedä vastaus tähän, mutta kuitenkin vastaan tähän jollakin tavalla. Ja se vastaus on totta kai tietenkin historiallinen materialismi. Tämä on ehkä vähän semmoinen asia, että tämä heijastuu täysin sen mukaan, mitä sun poliittiset arvot on. Se, mitä mä käytännössä arvostan, niin se heijastuu tähän. Ei tähän voi periaatteessa oikeastaan vastatakaan universaalilla tasolla. Et periaatteessa pitäisi valita joku tämmöinen, että jos sä haluaisit, että ihmiset kärsis mahdollisimman vähän, niin mitä sä valitsisit yhdeksi konseptiksi, minkä sä opettaisit niille? Tai jos sä haluaisit, että maailmassa olisi hyvin vähän hierarkioita, niin minkä konseptia sä opettaisit ihmisille? Joka on tietenkin anarkismin periaatteet, mutta siis sanotaan nyt vaikka tämä intersubjektiivisuus, koska oikeastaan musta vaan tuntuu konseptina niin tärkeältä, jota harmittaa, että sitä ei erityisesti käydä läpi konseptuaalisella tasolla. Koska me käydään konseptuaalisella tasolla niin vahvasti läpi tämä subjektiivis ja objektiivisuus, se ehkä varmaan kieliin näistä ideologisista rakenteista, mutta siinä on se ongelma, että meiltä jää niin paljon olemisen tasoja pois, ja sitten se, että se tekee siitä niin yksilöllistä. Koska jos mietitään tiedettäkin, niin tiede toimii erityisesti vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa. Tiede toimii äärimmäisen huonosti sillä ajatuksella, että joku yksilö vaan kelailee asioita. Että joka ikinen tutkija, joka on tutkinut koskaan ikinä mitään, niin on aina nojannut muiden tieteilijöiden tekemiin tutkimuksiin. Kaikki tutkijat lukee toistensa tutkimuksia ja yrittää parannella ja miettiä, miten ne menee eteenpäin. Näin luonnontieteissä, mutta myös humanistisissa yhteiskuntatieteissä. Hekin lukevat muiden tekstejä, myös erityisesti filosofit lukee muiden tekstejä. Et joka ikisellä tällä hetkellä elossa olevalla filosofilla on niin kuin pitkä lukulista erilaisia filosofeja, mitä he ovat lukeneet, jotka on selkeästi vaikuttanut hyvin paljon heidän filosofiaan. Ja näin tulee sitten esillekin myös, jos missään vaiheessa erityisesti tutustuu enemmän johonkin tiettyyn filosofiin, niin siellä on aina joku erityisen suuri filosofia, jonka tekstejä on lukenut hyvin paljon, jotka näkyykin tietenkin niiden töissä. Avaruus on kommunismi. Ne onko se erityinen konsepti, mitä voisi opettaa ihmisille? Mutta joo. Oletan, että mä oon kyllä vastannut tuohon kysymykseen.